Jukka Iltinen ja hyvin lähtee Matti Ihaatu. Ihaatton Matilla on jokin väri yhteistyössä kumppanina. Ja Ihaatton Matti on sanonut jo hänellä 40 vuotta ikää, että Martta ajalta on saavutukset ja menestys. Kolmas paikalla 5-2, Mika Vartiainen Joensuun UE. Katsotaan Pylkisen Jukan tietoja, 40-vuotias asentaja kilpailee nimestään tässä luokassa. Auto Motorsport, Pohjola, Rönä, Selko Perä ja Min Selvyys ja Rame. Hyvät myyntiin viime vuonna ja 2010 Helsinkissä ilmeisesti ajettu Lapinlailla Eiveton 2 Ylosen 6. Ja kätevä reisutiimissä Eiveton liikassa kilpailituun Viikisannekin Jukka. Päänsä Pekka 50-vuotias yrittäjä, Karjala Pulssi, koneurakonti kiinnittämässä päähän. Etäporta Niemaaton Ratissa 50-vuotis onnea toivottavat Marja ja pojat, Jukka perheinen, Joto perheinen, Jortta, Mato perheinen. Tämmöiset onnittelut, 50-vuotis onnittelut. No tässä 4 ysi maalissa ensimmäisenä, elikkä Jukka Viltunen erävoittajana, kakkosena Matti Ihaattu ja nämä vastaa tuonne